Yo, nyt oli sitten mulla tää uusi kännykkä tässä nyt sitten. Eli tää Nokia Lumia 710 olisi mulla nyt tässä sitten. Tosiaan eilen käytiin ostamassa tää isän kanssa tosiaan Prismasta ostettiin tää Lumia 710. Että ei käyty ostamassa sitten tuota Gigantista, vaan tuolta Prismasta käytiin ostamassa. Kun mulla oli tuolla semmosia lahjakorttia vielä käyttämättä, niin niitä, miten oli niitä S-ryhmän lahjakortteja, mitä mä en ollut vielä käyttänyt, niin käytettiin sitten ne loppuun, niin sen takia käytiin Prismassa ostamassa tää kännykkä. Ei käyty Gigantissa. Eli tämä tosiaan maksoi jotain, olisiko tämä jotain 279 euroa tämä taas maksaa, että ihan semmoinen tavallisen kännykän hintainen. Tosiaan me ensiksi ajateltiin, että olisi ostettu se Lumia 610, eli niin tämä toinen versio tästä Lumiasta, että se oli vähän niin kuin semmoinen, se oli vähän niin kuin semmoinen lelu jo se 610, että se ei ollut semmoinen oikein kunnon kännykkä, se oli vähän niin kuin semmoinen lelu jo, että no tää 710 taas sitten ihan niinku semmonen kunnon kännykkä jo, että tässähän on se Windows-käyttöjärjestelmä tässä puhelimessa. Kyllä täällä ihan hyvää kuvaa tulee. Mä oon täällä kyllä kuvannut tämmösiä videoita tässä kyllä jo tänään ja eilen pikkusen kuvannut, että kyllä mä itse tiedän suunnilleen minkälainen kuvanlaatu tässä on, että tässä on tosiaan tää tarkennuskin, että tää saattaa joskus mennä sumeeksi tämä kuvainti, ei se nyt varmaan mene, mutta tämä saattaa vielä mennä, kun tässä on tämä tämmöinen tarkennus tässä kamerassa tosiaan. Niin. Mä varmaan joudun tämän videosta siirtämään huomenna vasta sinne YouTubeen, että, tai siis nyt te varmaan katsotte tänään sitä, mutta siis että joudun sitten vasta siirtämään silloin sen, että tämä on nyt tosiaan kuvattu sitten täytyy nyt sanoa, että eilen, koska te varmaan katsotte tänään nyt sitten sitä videota, mä pääsen vasta sitten niin kuin, että mä sanon nyt sen takia huomenna, koska tämä on tosiaan nyt kuvattu. Täytyy tämä kännykän käyttö sitten siirtää, kun tosiaan huomenna sitten päästään tai itse asiassa tänään, kun te katsotte sitä videoa tänään, niin tänään tosiaan mennään sitten isän kanssa niin ostamaan tähän tämä microSIM-kortti, että tällä voi sitten pääsee nettiin ja voi soittaa puheluita ja tuommoista, että puheluita ja tuommoista ja voi soittaa sitten pääsee nettiin tällä kun hankkii sen microSIM-kortin. Mä voin sitten tämän kännykän kautta sitten ladata tämän videon sinne YouTubeen. Tosiaan mä koitin tuossa tämän USB-kaapelin, tai tällä koneella koitin siirtää tätä. Mä eilen kuvasin jonkun testivideon tällä jo, mutta en mä sitten siirtänyt sitä tänne YouTubeen, kun se ei nyt onnistunut, kun mä niin kuin koitin siirtää tätä koneen kautta, tällä USB-kaapilla tosiaan tätä videoa, niin tuohon tarvii ilmeisesti joku ohjainohjelmisto asentaa tuohon koneelle, että tällä pystyy niitä videoita ja kuvia siirtämään tuohon koneelle, ja se sitten tarvii ton järjestelmänvalvojan salasana, ja mä en sitten tiedä sitten, niin en sitten sitä voi asentaa, niin täytyy tääkin video sitten kännykän kautta ladata sinne YouTubeen, niin tosiaan niin käydään ostamassa se microSIM-kortti tähän ja sitten pääsen lataamaan sen tämän videon tänne. Täällä ei tosiaan nettiin ei pääse nyt vielä, kun ei tässä ole sitä korttia. Niin semmoista. Mutta kyllä täällä tosiaan ihan tämmöistä kohtuullaista kuvaa tulee tähän on HD, niin joo. Tämmönen testivideo vaan. Mä voisin kyllä näyttää nämä, mitä täällä pakkauksessa oli. Mä tosiaan eilen kyllä tein sen videon, mutta mä nyt teen uudestaan tän. Eli tämmönen oli se pakkaus. Nokia Lumia. Tämmönenhän se kännykkä sitten on. Niin kuin näkyy, niin se on aika ohut kännykkä, että
Tässä on valkoinen tässä pakkauksessa, mulla on se mustan värinen. Siellä oli musta ja valkoista siellä Prismassa, niin mä otin sen mustan. Niitähän on, on niitä varmaan useammankin värisiä, mutta siellä ei tosiaan ollut muuta kuin musta ja valkoista. Niin. Mutta ei täällä pakkauksessa nyt sitten oikeastaan muuta ole kuin tuota, tämä USB-kaapeli tosiaan. Tämmönen. Ja sitten tota. Mitäs nää on? Nää nyt on, missä mulla on tuolla. Täällä on ne kuulokkeet, mä kuuntelin musiikkia tuossa äsken, niin nämä kuulokkeet tosiaan kuuluu siihen kanssa. Tämmöset niin kuin, mitkä nämä nyt on, tämmöset niin kuin tulppakuulokkeet. Eli tämmöset, se on tämmönen niin kuin tulppa tässä keskellä tämmönen. On niin kuin tämmöset kuulokkeet. Tämmöset näin. Semmoset kuulokkeet tuli siinä mukana ja sitten tuli. Niin no muuten siinä ei ollut kuulokkeet, USB-laturi ja niin ja sitten toi, tai USB-laturi, kun siis USB-kaapeli. Sitten täällä on toi laturi. Laturi on tässä. Tämmönen laturi. Tämmönen aika. Tämmönen tavallisen, tämä nyt on ehkä pikkusen erilainen, tämä ei ole ihan samalla kuin tuossa vanhassa kännykässä, mutta melkein. Melkein tämmönen pitkulainen. Semmoinen, ei siinä sitten muuten siinä pakkauksessa sitten ollutkaan, että eipä näissä pakkauksessa nykyään hirveästi mitään ole. Ei siinä sitten muuta ollut kuin tämä laturi ja USB-kaapeli ja kuulokkeet ja niin ja sitten tietysti tuota ohjekirjat löytyy täältä, mitä nyt yleensä on. Ohjekirjat tietysti löytyy tästä näin tämmöisiä. Ne on aika tämmöisiä ohuita, ne ei kauhean paksuja ole, että tämmöisiä ohuita kirjasia vaan. Mutta käyttöohjeet, mitä näissä nyt tulee aina mukana. Joo. Ja tää ei kuulunut siihen pakkaukseen. Tää me ostettiin sitä Prismasta tää suojakalvo tähän, tätä ei ole vielä pistetty tähän, tässä oli omakin suojakalvo mukana, tai oli tässä valmiina tässä kännykässä, mutta täytyy pistää varmaan tää sitten. Tää ostettiin sieltä sitten kanssa. Joo, mut semmonen. Mut kyllä tää tosiaan, niin ainakin tää käyttöjärjestelmä, niin tää ainakin vaikuttaa ihan sitä niinku kätevältä, tää niinku aika nopeasti niinku siirtyy paikasta toiseen ja mä nyt en tätä nettiä voinut hirveästi tosiaan käyttää, kun ei ole nettiin täällä kauheasti päässyt, mutta no eilen mä taisin tuota päästä, kun tuota tässä kännykässähän on se, että tässä, tähän käyttää myös tätä tuota LAN-verkkoa, niin että jos siellä lähettävillä niin on jotain LAN-verkkoja niin käytettävissä, niin se niin yhdistää sitten siihen, että voi niin käyttää sitten sitä. Tuo kotona oli joku sellainen yhteys meillä siellä, niin, tai meidän kotiyhteys, niin siellä mä pääsin nettiin tällä kännykällä, niin ainakin sen perusteella tämä on aika nopea netti tässä, että tämä aukaisee sivut tosi nopeasti, että nettiyhteys ainakin on nopea. Ja muutenkin tämä tosi nopeasti kun siirtyy paikasta toiselle, tämä on tosi niin kuin kätevä tämä liittymä, että tosi niin kuin sujuvasti menee. Tämä on ainakin tämmöinen alkuvaikutelma ihan hyvä tästä Windows-käyttöstä. Mutta kyllä mä silti vähän luulen, että kyllä tämä ehkä pikkusen vielä kaipaa tottumista, että mä ehkä ihan nopeasti totu tämmöiseen, että kun ei ole tämmöistä tottunut käyttämään, niin ei jokin osaa vielä tämmöistä käyttää sitten kunnolla. Mutta joo. Mä tässä jatkan sitten sunnuntai-päivän viettoa tässä. Tää video sitten vasta silloin tulee tupeen, kun pääsen siirtämään sen täällä kännykällä sitten. Mutta semmoista näihin kännykkämäisiin iltapäivätunnelmiin. Täältä tähän.